Suomalaisista menestysyhtyeistä mielenkiintoisin lienee Amorphis. Syytähän on se, että bändin musiikillinen matka on ollut harvinaisen pitkä ja mutkikas. Useat tyylin muutokset ovat vieneet bändin mitä erikoisimpiin paikkoihin, ja Amorphiksen menestyneimmät levyt julkaistiin vasta noin 15 vuotta bändin perustamisen jälkeen. Pelkästään tämä tekee yhtyeestä tutustumisen arvoisen. Pitemmittä puheitta on aika hypätä Amorphiksen maailmaan ja ottaa selvää, kuinka siitä tuli yksi suomalaisen metallin kestosuosikeista. Amorphis sai alkunsa vuonna 1990 Helsingissä. Bändin perustivat kitaristi Esa Holopainen ja rumpali Jan Rehberger. Pian kokoonpanoa täydennettiin basisti Olli-Pekka Laineella ja laulaja-kitaristi Tomi Koivusaarella. Amorphiksen varhainen soundi seurasi pitkälti 80-luvun lopun yhdysvaltalaista death metal-buumia. Ei siis liene yllätys, että bändi solmi pikimmiten levytyssopimuksen yhdysvaltalaisen Relapse Recordsin kanssa. Yhtyeen debyyttialbumi The Karelian Isthmus julkaistiin vuonna 1992. Vaikka levyllä on faninsa, se on sittemmin jäänyt hiukan Amorphiksen muiden julkaisujen jalkoihin. Kuten Kaost sinne myöhemmin totesi, levy on tasainen kokonaisuus, josta ei nouse varsinaisia huippuhetkiä tai rimanalituksia. Levyn julkaisun jälkeen Amorphiksen jäsenet alkoivat laajentamaan bändin musiikillista sanavarastoa tuomalla mukaan enemmän vaikutteita muun muassa folkmusiikista. Tämän tiimoilta bändiin pestattiin kosketinsoittaja Kasper Mortensson ja sanoituksia alettiin ammentamaan suomalaisesta kansalliseepoksesta Kalevalasta. Amorphiksen toinen albumi, Tales from the Thousand Lakes, julkaistiin vuonna 1994. Levy oli musiikillisesti iso askel eteenpäin ja on sittemmin vakiinnuttanut paikkansa yhtenä melodisen death metalin merkkiteoksista. Albumi osoittautui kansainväliseksi menestykseksi, mikä puolestaan johti Amorphiksen ensimmäisiin ulkomaan kiertueisiin Paradise Lostin ja Entombedin kanssa. Kasper Mortensson päätti kuitenkin jättää yhtyeen keskittyäkseen opintoihinsa ja hänet korvasi Kim Rantala. Myös Jan Rehberger poistui bändin riveistä ja hänet korvasi Stone-yhtyeestä tuttu Pekka Kasari. Amorphiksen kolmas albumi, Elegy, julkaistiin vuonna 1996 ja oli vielä suurempi loikka kohti uutta. Tyylillisesti bändin soundi oli muuttunut huomattavasti progressiivisemmaksi. Elegy oli myös Amorphiksen ensimmäinen albumi laulaja Pasi Koskisen kanssa. Aiemmilla levyillä örissyt Tomi Koivusaari keskittyisi jatkossa pelkästään kitaraan, joskin hänen murinaansa on yhä kuultavissa Elegyllä. Joka tapauksessa albumi osoittautui huippumenestykseksi, nousten Suomen albumilistan siellä 8. Myöhemmin myös Kaost siinä suitsutti albumia kutsumalla sitä klassikoksi sanan jokaisessa merkityksessä. Levyn julkaisun jälkeen Kim Rantala jätti bändin ja hänen tilalleen napattiin Kyyrian Santeri Kallio. Amorphiksen seuraava albumi, vuonna 1999 julkaistu Tuonela, oli jälleen askel uuteen suuntaan. Bändi oli päättänyt luopua niin Kalevala-teemaisista sanoituksista kuin myös folk-vaikutteisista metalliriffeistä. Levy oli selvästi yhtyeen tähän mennessä kokeellisin ja melodisin kokonaisuus. Vaikka se nousi Suomessa listan sijalle 8, kaikki fanit eivät olleet tyytyväisiä tyylin muutokseen. Myös Kaost sinne noteerasi levyn tuoman alkupettymyksen, mutta totesi kuitenkin, että sen pisteet ovat sittemmin nousseet huomattavasti. Olli-Pekka Laine ei kuitenkaan ollut sinut yhtyeen tyylin muutoksen kanssa ja päätti jättää bändin. Hänet korvasi Niklas Etelävuori. Amorphiksen kaksi seuraavaa albumia, vuonna 2001 julkaistu Am Universum ja 2003 julkaistu Far From The Sun, jatkoivat bändin kokeellista linjaa. Vaikka levyt myivät ja keräsivät osakseen kiitosta, yhtyö oli alkanut kokea olevansa musiikillisesti hukassa. Edes Jan Rehbergerin paluu ei tuntunut auttavan bändin ahdinkoa. Lopulta Koskinen kyllästyi bändin päsmäröintiin ja päätti jättää yhtyeen. Amorphis oli suurten muutosten äärellä, mutta päätti kuitenkin jatkaa eteenpäin. Uudeksi laulajaksi valikoitui Tomi Joutsen ja yhtye julkaisi 7. albuminsa Eclipse vuonna 2006. Musiikillisesti bändi palasi aiempien vuosien sekoitukseen progea ja melodista death metalia. Myös Kalevala-aiheiset sanoitukset tekivät kauan odotetun paluun. Kaikki tämä selvästi kannatti, sillä Eclipse nousi yhtyeen ensimmäisenä levynä Suomen albumilistan ykköseksi. Kaost sinne sittemmin nosti Eclipsin yhdeksi koko bändin uran parhaista albumeista. Bändin toinen tuleminen sai jatkoa vuonna 2007 julkaistulla Silent Waters-albumilla, joka oli yhtyeen ensimmäinen levy, jolla sanoituksista vastasi taiteilija Pekka Kainulainen. Levy oli jälleen huippumenestys, kuin oli myös vuonna 2009 julkaistu Skyforger ja vuonna 2011 julkaistu The Beginning of Times.
Vuoden 2013 Circle-albumilla Yhte päätti jälleen luopua Kalevala-aiheisista sanoituksista, mutta tämä ei menoa lannistanut, sillä levy nousi kolmatta kertaa Suomen albumilistan kärkeen. Vuonna 2015 julkaistu Under the Red Cloud-albumi osoittautui Yhtyeen tähän mennessä menestyneimmäksi levyksi, mutta vuonna 2017 Niklas Etelävuori erosi Yhtyeestä riitauduttuaan Amorphixen managerin kanssa. Yhtye pikemmiten pestasi Etelävuoren edeltäjän Olli-Pekka Laineen takaisin bändin riveihin. Tässä vaiheessa Amorphis oli porskuttanut eteenpäin jollekin 30 vuotta. Useimpien samanikäisten bändien ei enää juuri odoteta yllättävän, mutta Amorphis ei olekaan kuin useimmat bändit. Vuonna 2018 julkaistiin yhteen 13. albumi Queen of Time, josta tuli hieman yllättäen bändin historian kaupallisesti menestyneen levy nosten listoille 12 maassa. Levy keräsi huippuarvosteluja muun muassa Kaostsinelta, joka totesi, että Queen of Time on ennen kaikkea levykokonaisuus, joka toimii alusta loppuun. Tästä oli hyvä jatkaa, ja vuonna 2022 julkaistiin yhtyeen viimeisin albumi Halo, joka nousi jälleen Suomen albumilistan ykköseksi. Amorphis on harvinainen yhtye siinä mielessä, että bändi on ollut olemassa jo yli 30 vuotta, mutta kilometrit ja lukuisat jäsenmuutokset eivät ole millään lailla hidastaneet yhtyeen tahtia. Poikkeuksellisesti Amorphixen niin sanotut kultavuodet koittivat vasta noin 15 vuotta yhtyeen perustamisen jälkeen. Ei sillä, ettäkö yhtyeen aiemmissa vaiheissa olisi ollut jotain vikaa, päinvastoin, mutta kun kysyt ohikulkijalta, miltä kuulostaa Amorphis, on todennäköistä, että ensimmäisenä mieleen juolahtavat Tomi Joutsenen kanssa julkaistut levyt. Yhtyeen ominaissoundi vei kauan muotoutua, mutta oli se sen arvoista, sillä ei ole olemassa yhtäkään bändiä, joka kuulostaisi samalta kuin Amorphis.